Sieltä saapui Verken uusi Innoboksi, joka on aivan mieletön työväline innovointiin. Innovointi ei tässä vaan tarkoita uuden keksimistä, vaan oikeastaan myös sen, että nykyisten työtapojen tai vaikka toimintojen tai palveluiden niin uudelleen ajatteluun. Ja kurkataan, mitä Innoboksista löytyy sisältä. Täällä on ensin tervetuloa, mutta jos mennään vielä tälle... Ja kortti kannattaa muuten kääntää ympäri, koska sieltä löytyy vielä vähän tekstiä. Tää... Mutta sitten itse boksin sisältö. Anna mennä. Täällä on ehkä ne tärkeimmät jutut, eli innovaatiokortit. Tästä kannattaa lähteä liikkeelle, koska täältä löytyy toimintaohjeet siihen, että miten Innoboksia käytetään. Avataan tota korttipakkaus. Ja ensimmäisenä korttina on Innoboksin esittelykortit ja vähän aikataulutusta, mutta sitten lähtee kokonaisuudet ja varsinaiset kortit löytymään ja paljastumaan. Korttia on reilu 50 kaiken kaikkiaan. Ja noissa korteissa on aina ohjeet, kun tarvii kaivaa täältä Innoboksista lisää tavaroita ja me näytetään vielä, mitä muutakin täällä on. Osa tehtävistä tarvii Sitran megatrendikortteja. Ja nämä onkin varmaan jo monelle tutummat kuin itse Innoboksi, niin nämä on täällä myös mukana. Ja työvälineitä löytyy muitakin. Tämä on tehty sillä tarkoituksella, että tämä voi tehdä työyhteisön kanssa suorittaa innovointia tai sitten vetäytyä yksin jonnekin pimeään komeroon innovoimaan. Mutta jos ei löydy pimeätä komeroa ja työkaverit hölisee ympärillä, niin täällä on jopa korvatulpat, jotka voi vetää korviin ja rauhoittua ja keskittyä innovointiin. Sitten kun seuraa noita Innoboksin kortteja, niin siellä tulee sellainen kohta, että tarvii täältä laatikosta tällaisen tehtävävihkon, jossa on erilaisia muun muassa aluksella sellaisia niin kuin luovuuteen kannustavia ja uuden ajatteluun johdattavia tehtäviä. Ja boksin pohja onkin sitten täynnä erilaista harjoitusmonistetta ja kanvasta ja janaa ja vaikka mitä. Kaikille näille löytyy selitykset tuolta kortista ja ohjeet, että miten näitä käytetään. Mutta oikeastaan kaikki, mitä innovoinnissa tarvii uusien toimintatapojen, toimintamuotojen kehittelyssä, niin ne löytyy täältä Innoboksista. Tämän voi vetää niin kuin A-sta Ö-hön, eli kokonaisuutena, tai sitten ottaa esimerkiksi täältä vain tiettyjä tehtäviä johonkin tiettyyn, vaikka suunnittelupäivään tai johonkin muuhun yhdistettynä. Ja tämän voi tilata ihan kustannuksetta Verken nettisivuilta omaan käyttöön. Ja jos te käytätte tätä, tai kun te käytätte tietenkin tätä, niin me toivottaisiin myös palautetta sit siitä, että miltä se on tuntunut, oliko se hyvä, mitä tehdään seuraavaan toisin tai muuta sellaista. Innoboksi.fi. Ja laittakaa myös palautetta, mitä te olette innovoineet tällä boksilla. Se kiinnostaa meitä.